nähtävästi erehdyin Ruotsin Malmon mellakoiden suhteen. Ruotsissa onnistuttiin pitämään ne jossain määrin hallussa, ei tullut niin pahaksi sitä tilannetta. Tosin tässä oli taustalla se, että Ruotsin poliisi otti niin kuin suurin piirtein ympäri Etelä-Ruotsia tai koko Ruotsin alueelta lisää poliiseja sinne vahtimaan järjestystä koko aikana. Ja ymmärtääkseni mitä, että parikymmentä jotain erikoispoliiseja, jotka on joukkojen hallintaa tai muihin erikoistuneita, sitä, että tällä tavalla saatiin se oma pysymään jossain määrin hallussa siinä vaiheessa. Tosin kukaan nyt oikeasti vähän mitä nyt koittaa käännösoida. Mä katson, niin kuin, että ei oteta kantaa mitä resursseja ja ajoneuvoja kututtiin paikalle, että saatiin tämä homma pysymään hallussa. Pidätettiinkin hemmetisti porukkaa. Tässä on kai sen verran eroa Amerikan mellakoihin. Että Amerikassa osa niistä pormestareista ja muista antaa mellakojien tehdä, koska no, siellä on se tietynlainen poliittinen juttu, että hei, antakaa niiden vaan olla mielenosoittajia olla. No, ne muuttuu mellakoinniksi ja sitten niistä ei pidetä. Nyt siellä aletaan vähän pistää niitä kuriin, kun se näyttää Trumpille liian hyvältä. Eli kato, tavalliset ihmiset ei tykkää sitä, että omaisuutta tuhotaan. Niin, sen takia Ruotsin mellakoissa huomattiin, että niin, ehkä tämä pitäisi pistää oikeasti kuriin. Ja oikeasti niin kun siellä on valtava poliittinen paine, että jotain pitäisi tehdä. Täällä niin kuin puhutaan, niin kuin sanotaan, Ruotsin tilanne on katastrofaalinen, niin kuin Helsingin Sanomatkin sanoi, että kun rikollisjengiin kuuluu yli 5000 nuorta. Eli ne tarvii vaan tietynlaisia sytykkejä, että lähtee niin kuin tappelemaan kadulla ja tuhoamaan ja hävittämään. Ja tässä tapauksessa kai tämä Koranin polttaminen tai mikä se nyt olikaan, niin oli riittävä syy siinä. Tosin, niin kuin sanoin, ne haki, Ruotsin poliisi haki niin kuin suurin piirtein Etelä-Ruotsin alueelta kaikkia ylimääräisiä poliiseja, mitä se sai ja keskittyneen Malmoon. Okei. Onnistu saamaan homma haltuun. Mitä se tehdään, jos levottomuuksia sattuu kahdella eri paikkakunnalla ja eri alueella, tai kolmella eri alueella, ja sulla on resursseja vaan, niin kuin tässä tapauksessa, vaan yhteen? Sitten hommasta voikin tulla vähän mielenkiintoisempi juttu. Joo, tosin Ruotsilla on tietynlaisia etuja verrattuna, varsinkin nyt kun tulee syksy ja talvi. Vallankumousta ja rettelöintiä on vähän vaikea tehdä, kun on pakkasta vähän liikaa, että se voi rauhoittaa tätä tilannetta. Tosin en tiedä, mitä sitä nyt muuten seuraa sinänsä, ei se nyt ammuskeluja ja räjäytyksiä ole niin hirmuisesti estänyt, mutta ehkä mellakointia pitää vähentää. Mutta tässä vaiheessa annan niin kuin pisteet Ruotsin poliisilaitokselle. Kaikista paskasta, mitä se on saanut niskaansa ja muita vastaava. Ja siitä puhutaan, että ne alkaa muuttaa sitä käytäntöä. Siinä, että niin kuin kaikki poliitikot puhuu hyvin vahvasti, että tässä vaiheessa poliisi saisi laajempia valtuuksia kotietsintöihin ilman rikosepäiltyjä ja jäseniä jengeihin rekrytoivat saisi kovempia rangaistuksia, salatun tietoliikenteen kuuntelu ja muihin vastaampien seuralaitteiden käyttö olisi enemmän oikeuksia. No, tiedä mitä se oikeusvaltion periaatteelle tekee, mutta no. Ja sitten on myös kokoomuksen puheenjohtajakin on siellä Ruotsissa ehdottanut, että Ruotsin rikollisjengin jäsenyydestä pitäisi tehdä rangaistavaa sinänsä. Eli kyllä ne ainakin jotain yrittää siellä nyt tehdä. Niin kuin sanoin, pisteet kotiin. Mä ajattelin, että hemme, että pystyykö se Ruotsi edes tekemään mitään, jos se ei uskalla laittaa poliiseja tai muita, koska pelkää, että ne joutuu varrella. Mutta se lähetti niitä niin paljon sinne Malmoon, että se homma pysyy hallussa. Niin kuin sanoin, tällä kertaa. Toivotaan, että se Ruotsin poliisi oppi tästä. Mä toivottavasti sai hemmetisti niitä pahimpia rötöstelijöitä kiinni ja heitettyä vankilaa. Se rauhoittaa tilannetta ainakin jossain määrin. Toivotaan niin, että on jatkossakin. Mutta niin kuin sanoin, mitä jos se tapahtuu useilla alueilla ja Ruotsin poliisilla vaan resursseja yhden alueen jollain tavalla saada haltuun. No, sit hommasta tuleekin mielenkiintoinen. Mutta hyvä, että sai tämän homman pidettyä hallussa. Ehkä viikonlopun aikana ennätetään vähän korjata pahimpia tuhoja ja jähdellä niitä, no, pahimpia rettelijöitä. Tässä kaikki. Jatko.